Moikka kaikille, tervetuloa kanavalle. Hei, tänään jatketaan jälleen Minecraftin parissa. Tarkoitus on jatkaa siitä, mihin viimeksi jäätiin. Mä tulin tuolta luolasta ulos ja nyt me jatketaan tästä mun talon laajennuksesta. Mä teen nopeasti tähän näin nyt mun loppuu ainekset. Mä teen tähän tommosen niin kuin jatkolaajennusosan. Mikään kaunotar tästä ei varmasti tuu, mutta ei se mitään. Mä haluan vähän isomman tästä kämpästä ja mulla on jälleen suuret suunnitelmat. Yritetään tehdä tommonen Nether-portaali. Mut nyt ihan eka mä pistän tätä tästä näin kuosiin, tätä mestaa. Tsekataan säkkiä tänne näin. Mä siirsin kaikki kamat, mitä mä olen kerännyt sieltä luolasta tänne mun näihin chesteihin. Ja nytten nyt sitten mulla on täällä nytten projekti alla. Eli lisätään tätä vähän seinää tähän näin, että mä saan vähän isomman tästä näin. Ja kiitos tosi paljon noista kommenteista muuten, mitä oli tullut tuohon edelliseen. Oli kiva kuulla, että siellä oli aivan ihania kommentteja ja pyydettiin jatkaa tätä, mikä on tosi kiva. Mä en oo pitkä aikaa tosiaan, en oo hirveästi mineen pelannut tässä näin, mutta nyt mä haluaisin sitä kyllä pelailla ja katsotaan, mitä kaikkea kivaa keksitään. Niin kiitos niistä kommenteista paljon. Ja jos näistä tykkää, niin laita ihmeessä tälle videolle tykkäystä ja tilaa kanava. Nyt me tehdään niin, että mä joudun ihan purkaa täältä näin kovakourasesti mun seinät. Vitsi, mua harmittaa, että oli niin tyylikkäästi tehty. Toikin oli vielä vihreänä tossa noin. Okei, joo. Ei hirveästi suru paina silmää kyllä tätä katsellessa, mutta tehdään nopea kädellä, hei. Voi olla aika pahan näköistä jälkeä, mutta käsissä siis. Noin. Seinää siitä. Speedrunnina tehdään jotain niin tyylikästä. Tää on tällaista modernia suunnittelua, että ei oo enää sellaisia koristeellisia yksityiskohtia, niin tää on nykypäivää varmaan sitten. Tää on vitsi. Me tarvittais nyt ikkunat kyllä. Noin. Okei, nyt se on vähän isompi ja mä saan mun sängyn nätimmin asetettu tänne näin varmasti. Huje. Hei, tää mahtuu tanssii. Okei, nyt me mietitään, laitetaan toi tuohon. Ja sitten me halutaan täältä tuosta. Laitetaanpas Aineita. Mun pitää tehdä tommonen aitaus tuohon ulkopuolelle. Mä tosiaan mä haluaisin sinne eläimiä. Lehmät olisi aika siistit tossa ulkopuolella. Lehmät olisi siistit ulkopuolella. Joo, no onne kyllä. Ei löydy omasta kotipihasta. Mut nyt mä joudun tehdä tästä näin. Aitausmateriaalia paljon ja päästään sitten hommiin. Mä valmistaudun jo tälleen niin kuin hetkinen. Katsotaas toi. Tarvitaan tuolta tommonen. Valmistaudun tähän nyt, tähän mun projektiin. Eli joo, laitetaan tänne nyt sitten aitaa. Eli me saadaan tänne sitten mä voisin tehdä jotain pientä istutusta tähän kohtaan. Tähän voisi laittaa vähän vettä. Mun pitää käydä hakea tuolta buketilla sitä ja sit tosiaan niitä lehmiä tähän näin, niin tulee sitten semmonen kotosa fiilis. Tai mä en tiedä, miten voi tulla kotosa fiilis. Ei mulla oman kodin pihalla ole lehmiä, mutta oliskin. Se olisi varmasti mahtavaa. Mutta tästä nyt ainakin yritetään saada sellainen. Noin. Okei, käydään hakea hiekkaa. Mä tarviin noihin ikkunoihin sitä. Alkaa tulla jo kylmät ilmat, niin pitää valmistautua tähän näin. Meillä alkaa varmaan kohta viilentyä täällä Suomessa kyllä ilmat. Huomasin, tuossa oli eka kylmä päivä, että piti laittaa hupparin lisäksi farkkutakki päälle, mutta ilmeisesti vielä on kuitenkin jonkin verran lämmintä, että nautitaan niistä päivistä, niin tosin luottovaate farkkutakki on mun kesätkin päällä, joten ei sinällään. Mut joo, mennään takas tonne talolle, niin tehdäänpä ikkunaa. Menen saman tien uunille. Noin. Sitten me täältä
baketti. Täältä löytyy tämmönen oivallinen monttu, missä on hiekkaa ja sitten tota vettä, niin mä pääsen hyödyntää tätä samaa mestaa. Saadaan ikkunat ja kaikki. Okei. Okay. Eli tää me heitetään nyt siihen mun pihalle. Siinä on tosiaan nyt semmonen monttu kaivettu, niin heitetään tää siihen, niin... Hei, siellä on karjaa. Sopivasti kattelee tuolla. Vaikien kulkunen maasto. Se oli... Oliks possu? Se oli possu. Okei. Okay. Eiku täällä on... Tää lehmä on. Juup, elikkä nyt heitetään tää tähän näin, niin sitten meillä on täällä näin pihalla tällainen mahtava vesialue. Tää on suorastaan japanilainen puutarha. Vapaan tuohon noin siemenet nyt itämään. Katsotaas, mulla on täällä lisää. Isketään tohon joka paikkaa. Alright. Se on ihan hyvä se. Alkaa muuten tulla pimeä tässä näin. Pitäisikö mun niinku... Mun nyt on näin, niin mä vaan vielä tohonkin. Hyödynnetään koko toi tila. Okei, ikkunat on valmiina. Tää on tehokasta. Tää on tämmönen yhden miehen duunaripaikka. Täällä pitää kaikkea yrittää. Chestia. Vai pitääkö sanoa yhden naisen? Mutta joka tapauksessa, niin... Nyt sänky tähän me laitetaan tohon. Tuli vähän ahtaan näköinen hetki. Mä vaihan nää toisinpäin. Mä pankin ne tälleen paine chestit tuohon. Noin, nyt siinä on tilaa pyöri ympäri. Tää on vähän pimeä hetkinen. Mä voisin torchi. Taas tuohon noin, mä saadaan vähän valoa tänne. Noin. Ehkä toikin tolleen. Symmetria on tärkeetä. Noni. Okei, mä heitin noi päällivaatteet pois, eli ton tunikan ja noi kypärät ja muut. Mä en tuntunut niitä tarvivan, mun pitää nyt täältä... Mä ajattelin, että mä tein tällaisen armor standing. Mitä mä tarvitaan? Täällä on stikkiä tarvii, okei. Elikkä skepit käyttöön. Missä tää nyt on tuossa? Okei, okei, eli... No, ok. Eli se oli tolla lailla. Noin. Eli nyt me saatiin tänne armor standi. Nyt mä paan vielä mun kuteet siihen, niin... Tunikat, bootsit ja kypärä siihen. Tää on ihan kuin itteensä kattelis, okei. Okay, se on siinä. Tätä yöllä kannata katsoa, pelästyy vielä sitä, niin kuin kaikki omiin vaatteet aina öisin pelästyy, jos ne roikkuu jossain. Tai minä pelästyn. Alright, mennään eteenpäin. Eli tältä näyttää nyt siis tää aitaus. Mä oon tässä vähän tätä tosiaan nyt en tehnyt tällaista näin, ja nyt mä lähden tonne kohti lehmiä. Katsotaan, mikä on meininki täällä päin. Päivää. Tuutko mun aitaukselle? Lähtikö seura? Epäilen suuresti. Ne on niin lähellä, mutta ne on silti niin kaukana. Hei, mä voisin ihan itselleni, ottakas mä katon. Mä mietin tota onkee. Hetkinen. Eli mulla on täällä toi seitti. Sit mä... Katotaas tosta. Noin. Nyt meillä on onki. Pitäisikö mä laittaa toi... Mikä muu täällä näin? Lisätään hiiltä. Tää on niinku tässä selän takana. Tuntuu, että joku seisoo sun selän takana. Okei. Nyt me tehdään tänne kunnon varusteet. Vaihdetaan vehkeet parempiin. Noi. Okei, tosiaan. Elikkä nyt me halutaan alkaa tekemään Nether-portaalia, elikkä lava-bakettia tarvitaan tähän näin. Ja sitten me tarvitaan hakea vettä myöskin tähän näin. Ja mä mietin just tästä sopivaa kohtaa, että joku tähän edustalle voisi olla aika kiva paikka tähän ihan niin kuin... Ihan tämän mun oven eteen suoraan sanottuna, että portaali on nähtävissä. Laitapa sittenkin sen tähän, en mä vaihdan paikkaa. Mä mietin ensin tohon toiseen, mutta ehkä me tähän laitetaan. Eli paketilla tohon nyt laavat heitetään siihen. Ja sen jälkeen me lähdetään saman tien tohon mun samalle kuopalle, millä mä oon nyt koko ajan käynyt. Tää on mun vakio. Vakiomesta, missä mä käyn. Haetaan lisää vettä täältä. Mä yritän pysyä hengissä, vaikka täällä ei ole niinku vihollisia ollenkaan, mutta pitää varoa askeleita.
Eli mulla on nyt vettä täällä näin, niin lähdetään takas tuonne ylöspäin, niin kumma etenee. Okei, eli heitetään nää tuohon päälle. Ja tadaa! Meillä on siellä taikatemppu tulossa. Okei, nyt mun täytyykin tästä sitten lähteä saman tien vähän liikkeelle. Mä tarviin... Missä mulla oli se, että täällä on se luola? Luola on täällä, alright, juu. Okei, tää on kyllä pikkusen vaarallinen. Kyllä tää sisäänkäynti tässä. Otetaan toi nyt, mutta me käytetään tätä. Me saadaan tänne tämmönen vesiputous, jonka avulla me voidaan mennä alas. Mulla on nyt snadisti huonossa paikassa tää laava, että olisi kiva kun sais helpommin, mutta se on nyt täällä. Niin mä menen takas ylös ja haen jotkut paremmat kamat tähän päälle. Pitää käydä nopeasti täällä sisätiloissa. Eli mä tarvin jotain miestä pidempää. Mä otan miekan täältä. Okei, toi shieldi. Armorit. Noi. Nyt viittiin lähteä tonne syvemmälle. Okei, lähdetään. Noni, nyt mulla on kamat kunnossa, niin mä oon valmistautunut lähteä tänne. Eli meidän pitäisi saada laavaa täältä lisää, jotta me voidaan tehdä toi portaali. Ja täältä kuuluu jo sellaisia ääniä. Tuolla. Hän odotti. Mäkin oon odottanut tätä koottaamista. Ai siellä on lisää zombi. Kauan odotettu jälleen näkeminen. Katsotaas täällä. Nyt me otetaan bukettia saman tien. Noin. Lähdetään saman tien lätkimään täältä näin. Mennään sama reittiä kuin tultiinkin. Tälleen nätisti mennään slaidi. Aa! Onneksi mulla tää shieldi. Tuo oli tuolla vesiputouksen takana. Joo. Oli kiva. Lähe. Ai jaha. Toinen oli selän takana. Kiva. Kaveri päästi tänne kuin yllättää. Oho, nyt meidän pitää äkkiä päästä pois. Eiku tossa. Mä menin sekaisin suunnasta. Ihan kiva, että täällä on jo pimeetä. Nyt mun täytyy tehdä tähän vähän tilaa. Elikkä tuohon. Hyvin valasee toi. Ei sit pitkää iloa ollut. Vitsi, tää onkin tää vie aikaa, mutta täytyy nyt marssii tässä edes takaisin. Okei, elikkä nyt mä teen tähän tällaiset niin kun apureunat itselleni, että mulla on helpompi rakentaa toi portaali. Tää vaatii vähän pientä puuhastelua kyllä nyt tähän näin. Tehdään tämmöset niinku reunat. Mä pääsen vähän kiipeä siihen, että... Noin, katsotaan, että toi on niinku tossa. Okei, eli sit me laitetaan tämä tohon kohtaan. Hetkinen, tuo. Ja nyt me tarvitaan vettä. Mä laitoin vettä tänne näin, niin otetaan toi. Ja sit me pistetään tohon. Taas toi pois, eli me nähdään nyt täältä alta. Eli tähän tää muodostuu nytten. Mä peken nää kaikki tästä. Okei, katsotaas, me laitetaan toi noin. Sit kun tän saa, niin kaikki on sitten mahtavasti. Noin. Haluan päästä tänne väliin. Oho, heitetään toi tuohon. Mun on pakko löytää nyt joku paikka, mistä mä saan helpommin laavaa. Mä lähden etsiä jotain paikkaa. Olisiko tässä lähellä joku mesta, missä olisi niinku... Koska toi on nyt vähän... Toi, missä mä olin, niin se oli vähän kyseenalainen. Ja täällä on nyt... Mulla on kohta koko konkkaronkka mun kimpussa. Mennään tänne katsoa, onks täällä. Toivon, että mä löydän. Mulla on ollut aika hyvä tuuri tosiaan, että se on ollut niinku lähellä kaikenlaista. Hei, onks tuolla on lisää? Yes, tää on mulle kultakaivot.
Hei, nyt mä tuun täältä hakemaan. Mä voisin itse asiassa vähän nopeuttaa tätä näin, niin tehdään nopeasti tuo portaali tuossa nopeutettuna. Mä näytän sen silleen. Näinä synkkinä myrskyisinä aikoina, niin portaali alkaa jo häämöttää. Eli näin. Poistetaan vielä nämä rippeet täältä reunoilta, niin tää näyttää hyvältä. Me ei mitään hirveän isoa tarvita tehdä tähän näin, eli tällainen ihan basic pikkunen oviaukko, niin tästä me päästään sitten menemään rajan toiselle puolelle. Okei, me ollaan oltu touhukkaalla päällä, eli siinä on nyt portaali ja tänne tuli tosiaan aika kunnen koiran keli. Mä meen tänne sisään nyt pitämään sadetta. Me voidaan riisua noi tavarat tosta pois. Okei, kuinka taikaiskusta, niin meillä on täällä taas aamu. Ja mä valmistaudun jo sillä, että mä otan noin tulukset tosta noin, mä otan taas nämä vaatteet päälle tästä edes takaisin. Niin mä valmistaudun tosiaan tuohon seikkailuun ton portaalin läpi ja mä luulen, että tää voisi olla oikeastaan tässä niin tällä erää. Eli saatiin valmiiksi toi portaali ja mä valmistaudun nytten täällä tosta uutta shieldia. Näin ja sitten tosiaan niin mun pitää ottaa nämä välineet mukaan, että me uskalletaan lähteä liikenteeseen tuonne portaalin läpi. Mä katson vielä mitä muuta mulla oli. Mä tuossa aikaisemmin muuten niin yritin jahtaa itselleni koiraa luun kanssa, mutta se oli ihan turha toivo. Mä en löytänyt yhtäkään koiraa, mulla on tuolla luuta, mutta se ei valitettavasti onnistunut. En tiedä missä kaikki koirat luuhaa, mutta mä en saanut nyt dogia tänne näin, niin ei voi mitään. Katsotaas mikä mulla on täällä nytten. Mulla on täällä hyvä tilanne täällä mun puutarhassa. Mä vähän harventelen tätä näin ja otetaan tosta noin. Itse asiassa nää rehut vois nyt ottaa tästä näin. Mä lähden... Ah, sieltä tuli jo lammas. Mä lähden houkuttelemaan noita lehmiä nyt tänne mun laitumille. Katsotaan saaks mä ne nyt tuot messiin. Niin saadaan edes jotain eläintä tänne näin. Mä en oo ihan yksinään täällä. Come on. Let's go, follow me. Lähtekää nyt mun mukaan. Kyllä niitä kiinnostaa selvästikin tämä. Mulla on täällä arvorit päällä, niin kun, jos lehmät vaikka hyökkää. Kattokaa mun portaali. Se on mahtavan näköinen. Okei, eli täällä. Tervetuloa, tää on uusi kotinne. Kivan mallinen. Noi. Sehän meni oikein sujuvasti. Nyt mä annan näin. Noin, me halutaan lisää vauvoja, kiitos. Sieltä tuli. Se oli nopea toimintaa. Just mitä mä halusinkin. Saa tehdä lisää. Okei, mutta joo. Mä en meinaa millään pystyä lopettamaan näköjään selvästikään tätä mun hommaa, mutta joo. Eli lopetellaan tähän näin ja mä valmistaudun siihen, että mä menen seuraavaksi tästä läpi. Eli jatketaan sitten seuraavalla videolla suoraan siitä, kun mä lähden tästä portaalista sisään ja mennään katsoa, mitä löydetään sieltä toiselta puolelta. Nyt ei muuta kuin kiitos tosi paljon, kun katsoit ja moikka!